About vuosi sitten käytiin katsomassa toi semmonen elokuva, Esa Jussilan ohjaama kotimainen toimintafilmi kuin Prisons. Ja sittenhän joulukuussa tuli, about niillä huitteilla tuli Saksassa ulos tämmönen 4K Ultra HD, missä on Blu-ray mukanakin sitten. Eli Hapasin kanssa nyt katsottiin tää toista kertaa. Ja meillähän on tänään mukana myös elokuvan suuri päätähti, elokuvan ekspertti Jere. No niin, Morjesta, moro. Hei, oliko monesko kerta about, mitä oot katsellut tämän kyseisen elokuvan? Jaa, laskussa olen mennyt sekaisin jo aikapäiviä sitten, että pelkästään tosiaan viime vuonna teatterikierroksella, kun piti käydä edustamassa tätä yhdessä jos toisessakin paikassa, niin varmaan sen 4-5 kertaa nyt ainakin näin, ja nyt tämä kerta sitten tähän päälle ja tälle, että onhan tämä joskus nähty. Joo, mutta et vissiin ole kattonut 4K:ta aikaisemmin. Tämä oli tosiaan 4K:na ihan ensimmäinen kerta, ja tosiaan yllättävän paljon erosi teatteriversiosta silleen, että ihan muutamia yksityiskohtia tuli niinku ihan ilmi, että kas perhana enpä tuommoista huomannutkaan, tai en ole ainakaan ikinä rekisteröinyt teatteriesityksessä ja tälleensä. Ja totta kai sitten kotiformaatti on kotiformaatti, että ainahan se nyt joitakin vajavaisuuksia on tietysti siihen isoon kankaaseen verrattuna ja tällä vissiin, mutta all around todella nättiä kuvaa paikkapaikoin kyllä, että hyvää työtä siinä on tehty. Joo. Sinänsä harvinainen julkaisu, tai siis harvinainen elokuva, kun tämä on vasta toinen. 4K. Niin. UHD. Sikäli kun itsekään tiedän, niin tämän lisäksi sisu on ainokainen. Että Siis jos puhutaan kotimaisista 4K Ultra HD-julkaisuista, tai kotimaisten elokuvien, eli siis Suomessahan ei ole julkaistu yhtäkään leffaa 4K:na, siis suomalaisista elokuvista, eli sisu Jenkeissä ja sitten tämä Prisons nyt Saksassa, että niinku, en tiedä, se ei ole ehkä ottanut niinku sellainen niinku kauheasti tulta alleen. Harmi homma. Niin. Siellä se jännää, mutta tietysti fyysinen tallenne on se, että se ei ihan hirveästi mainstreamia kutittele, että siellä on ne omat harrastajat ja omat halukkaat. Tässäkin oli mitä tässä sanottiin, että 2000 kappaletta tehty tätä kyseistä painosta. Joo. Eli aika rajallinen silleen. Sitten siitä on varmaan kyllä sitten semmoinen perusversio on kanssa. On sitten, joo, siis sitten se ihan tämä niin normi Blu-ray löytyy Saksan markkinoilta ja tällä viisi, että tämä megasaatana on pelkästään sitten rajoitettu siihen 2000. Niin ja Suomessa sitten ollaan vaan DVD. Joo, DVD. Ja sitten sanoitko sä, että tämä tulee tuolla Japanissa tulee ensi-iltaan? Teatteri ensi-iltaan tulee tuossa 18. huhtikuuta. Ja sitten se tulevaisuus, mitä sen jälkeen, että minkälaista julkaisua siellä tulee, niin siitä on tässä vaiheessa paha mennä sanomaan. Jenkeissä on Carnage-nimellä pyöriskellyt. Ilmeisesti Prisons oli liian vaikea nimi. mutta tosiaan niin siellä käsittääkseni on pelkästään suoratoistossa ollut. Jonkun verran ehkä teatteripyörityksessä, mutta tosi pienessä. Varmaksi en uskalla sanoa. Lähteekö kukaan Japaniin edustamaan? Ei niin, että tietäisi. Siis tosiaan, Olisihan se siistiä. Olisihan se siistiä. Siis tämä oli Buenos Airesissa muistaakseni Rojo Sangre-festivaaleilla tosiaan esitettiin tämä elokuva. Se oli sillä kilpasarjassa ja voittikin sitten parhaan maskeerauksen palkinnon ja näin päin pois seisaan. Ja sinne mun mielestä kyseltiin jonkun verran edustajia. Ja sitten tämä oli Berliinissä tosiaan kansainvälisillä filmifesteillä kanssa ollut. Ja sinne sitten toi Esa lähti, ohjaaja Esa Jussila lähti sitten edustamaankin paikan päälle ja näin päin pois. Mä melkein veikkaan, että Japanissa niin todennäköisesti se on ihan vaan standarditeatterikierros, minkä se käy. Että ei ole ehkä mitään tämmöistä tapahtumaa tai muuta, mihinkä sitten tulisi kutsumista, mutta jos tulee, niin kyllä minä olen ihan avoimin mielin. Niin, ja jos joku käy siellä päin katsomassa tämän leffan, niin kertokaa tunnelmat. Niin. Kertokaa tosiaan, pistäkää tosiaan kaikki Videospacein kanavan japanilaiset katsojat, niin pistäkää tämä päivämäärä mieleen sitten. Juurikin näin. Mutta siis elokuvahan, siis mehän tehtiin Apassin kanssa silloin heti tuoreelta arvostelua, että linkki on tässä siihen, että jos haluatte katsoa, että ei nyt välttämättä mennä niin
sisään siihen, mutta niin kuin näin pähkinänkuuressa, niin leffahan kertoo siitä, kun Jere pääsee vankilasta, tai venäjä, mikä sun nimi oli siinä? Kaivola Juha. Niin pääsee vankilasta ja saa duunipaikansa tässä päällisin puoli paikka, joka näyttää tämmöisen high class bordellilta sitten, mutta totuus onkin vähän erilainen sitten, että siellä on tämmöistä niin kuin muutakin bisnestä siellä kellarikerroksissa. Ja Kyllä. sittenhän siinä tulee vähän tämmöinen die hard meininki, kun sinne hyökkää semmoinen instanssi, jolla on erinäisiä intressejä siellä sitten niin kun tulla tänne tappamaan kaikki käytännössä. Käytännössä, Joo. juurikin näin. Ja tosiaan siitähän se alkaa sitten se vyyhti purkautumaan, että Juhahan on tässä elokuvassa sellainen niinkin sanottu astia, mikä kuljettaa katsojan sen tarinan ja kokonaisuuden läpi. Että tosiaan se on niin osaton siihen kaikkeen, kuin vaan suinkin voi olla ja näin päin pois siis, että siinä suhteessa hänellä ei ole minkäänlaista osaa eikä arpaa tähän kaikkeen vyyhtiin, mikä sitten purkautuu siinä kaiken ohessa ja näin päin pois. Ja kyllähän siellä sitten kaikkea törkyä löytyy niinkin sanotusti, että mikä tämän tämmöisen high class paikan niin kuin taustalla on. No. Vähän niin kuin talon tunkeutumiselokuva myöskin. No periaatteessa joo, sillä erotuksella, että on tosiaan, talo on tällä hetkellä kokonainen, kartanon kokonainen bordelli. Joo. Tehän kuvasitte tätä monessakin eri paikassa. Kyllä, joo. Tampereella, Turussa, Kajaanissa, Porissa ja mä haluaisin väittää, että myös oliko Kotkassa. Mä en itse siellä en ollut kuvauksissa, mutta näissä edellä mainituissa paikoissa olin. Ja Sinänsä jännä, kun yhteen kartanoon sijoittu. kyllä joo, ja siis tästä päästään nimenomaan tuohon yksi semmoinen elementti, mistä mä pidän suunnattoman paljon tässä elokuvassa, on toi lavastus. Mä en voi sitä liikaa ylistää, että miten helvetin hyvää työtä lavastusosasto teki tämän kanssa. Että Samaa mieltä. Joo. siinä kun miettii, että näitä mestoja, mitä siellä on, että ollaan tosiaan jossakin hienossa toimistossa, missä on samettiset verhot ja muut, on lämmin punainen värimaailma ja tällä, ja sitten se on jossakin kajaanilaisen ammattikoulun kellarissa pimeässä, hylätyssä, pölyisessä, paskasessa nurkassa, mutta tyypit teki tosi hyvää duunia sen kanssa ja selliosastot ja kaikki. Plus sitten valaistus. Sillä on niinku luotu niinku siis paljon isomman näköisesti kuin varmastikin, vaikka nyt en kuvauspaikalla ollut, mutta niinku paljon isommalta näyttävä ja siis niinku mielenkiintoisemmalta näyttävä. Ja siis Esa on aina osannut tehdä hyvän näköistä kuvaa kyllä. Ja eikös Esa pitkälti itse kuvannut siis? Kyllä, kuvasi ja ohjasi. Kankaanpää Antti tässä toimi sitten niin kuin kakkoskuvaajana ja näin päin pois, mutta kahdella kameralla kuvattu aika pitkälti ja Esa toimi pääkuvaajana siinä ohjaamisen ohessa sitten ja näin päin pois. Eli rautoja on palloteltu yhtä aikaa suht paljon ja voi sanoa, että niin kuin vakavalla naamalla se ei näy niin pahasti siinä elokuvassa, että se oikeasti tosiaan kuva on yhdenjaksoisesti pysyy laadukkaana ja näin päin pois. Joo, täytyy kyllä sanoa, että niinku voi hyvinkin kuvitella, että siis tämä on hyvin niinku virtaviivainen ja niinku, mä uskon se, että tämä on niinku yksi paikka, missä tämä tapahtuu. Kyllä. Joo, ei se siitä jäänyt. Kyllä mulla oli ihan selvää koko ajan, että ei tässä paikkoja vaihda. Niin. Sitten Sen takia se tuntuu niin jännältä, että niin monta kuvauspaikkaa on ollut. Että Sepä se, että siinä on hyvin tarkkaa työtä tehty sen kanssa, että vaikka niinku huoneet on eri ja näin päin pois, niin lokaatio pysyy samana kartanona koko ajan ja näin päin pois. Joo. Niin Esa osaa myös tehdä hyvää actionia mun mielestä kyllä. Ja sekin on tässä mun mielestä onnistunut aika virtaviivaisesti luomaan. Siinä on turpakäräjää Joo. sitten ja ihan huolella. Tapahtuiko mitään niin kuin haavereita tai mitään semmoista? Ei niin, että minä tietäisin, että mä itse säästyin ihan täysin kaikilta mahdollisilta damagelta. ei ollut mitään joukkotappelua. Ei sentään. Vitun mulkkuohjaaja. Enemmän mä oon osannut runtua joskus aikanaan, kun mä oon tehnyt mun ensimmäistä täyspitkää elokuvaa Teidät tuomitaan elinkautiseen, jossa ei ollut koreografiointia, jossa ei ollut mitään vaikeita toimintakohtauksia. Et siinä oli ihan tyyliin tämmöisiä, että kaadun maahan ja teen itse kaiken stuntin ja harjoittelen sen ennen kuin kamera pyörii ja tälleen, että pääkuvausten jälkeen siinä elokuvassa mä kotona, kun pääsin ekaa kertaa saunaan, niin mä laskin mun kehosta silloin, että 26 mustelmaa ja 14 verinaarmua. Että niin kaikesta koheltamisesta oli sen leffan kanssa tullut. Tässä ei
En muista, että olisi kertaakaan. Niin, ja Ainakaan mitään semmoista, mikä olisi niinku rekisteröinyt. se on kyllä vähän vaikea uskoa, koska tässä on hirveän brutaaleja kohtauksia. Joo, ja siis... maskeeraushan tässä myös on kohtalaisen Ihan. top notch kyllä, ja erikoisesti gore-efektin puolella on kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin osoittu niin kuin todellakin pistää niin kuin parasta. Ja se ei ole mun mielestä yhtään mitenkään niin kuin tuulesta temmattu väite, että tämä olisi Suomen väkivaltaisin elokuva. Siis ainakin jos puhutaan näistä, mitkä on niin kuin tullut elokuvateatteriin. Sanotaan näin graafisesti väkivaltaisen Niin. elokuvan. Joo, se on nykyisen tosiaan niin kuin sessitarkastuksen perusteella, niin onko peräti jopa ainoa K-18, ainakin niin kuin väkivaltaan nojaava K-18, että kyllähän historiasta löytyy näitä kaiken maailman Seppo Hunnosen karvat, Visa Mäkisen yösaalista ja tämmöisiä tapauksia, mutta ne on K-18 leima siltä, voisiko sanoa, että vanhalta VET-ajalta. Niin, Eikö se niin. Anna Erikssonin elokuva ollut kans K-18? Ei kai. En Ei ole kai. varma. Mun mielestä se Se oli oli ainakin 16, mutta oliko K-18, en ole varma. Mutta jos se on 18, niin mä veikkaan, että se ei väkivallan takia, että siellä joku siis lähikuva Bill Hardista tai jotain, silloin, niin kuin, tai jotain semmoista. No, mä katsoin sen, mikä se oli se Anna Eriksson, ei se uusi, vaan se edellinen. Kyllähän se oli kohtalaisen roisia niin kuin, sukuelin kamaa kyllä. Niin, ja onhan siis totta kai joku Lost Boys. Niin, se on Lost muuten. Boys Se on, K-18, joo. mutta sekin on niinku pornografisen kuvaston takia. Niin se on taas dokkari, niin Niin kaikkea tuommoista, mutta niinku ihan tämmöisen fiktiivisen väkivallan puolesta, niin ei tule ainakaan toista mieleen. Joo, Voin hyvinkin voin olla väärässä, mutta aika niinku pienessä kuppikunnassa kuljetaan. Oletko ylpeä siitä? Laissansa kyllä. Olen kyllä niinku ihan noin vilpittömästi silleen ylpeä siitä, että pelkästään jo sen takia, että uskalletaan lähteä tekemään semmoista leffaa. Niin. Toiseksi se, että se uskalletaan tehdä niinku jokseenkin silleen kumminkin pääsääntöisen vakavamielisesti. Kyllähän tässä niinku mustaa huumoria on ja mitä tällaisen, mutta se, että siihen suhtaudutaan tietyllä vakavuudella, että kun tehdään sitä gore-efektiä, niin se oikeasti mietitään. Me mietitään, miten se squibi tehdään. Me mietitään, miten niinku tosiaan saadaan pilssipumppua käytettyä, kaikkea tämmöistä. Ja sitten se vielä viimeistellään sille, että se oikeasti pyritään siihen, että se näyttää hyvältä, eikä niinku silleen tromahenkiseltä ja tälleen. Kaikki kunnia siis tromalle totta kai, mutta Joo, ei siis tietänette mitä tarkoitan. Joo, ei mulla ainakaan tullut missään vaiheessa tässä mieleen, kun tätä taas kattelin, että niin kuin, taas niin kuin tehty sellainen niin kuin, kieliposkella, vaan että niin kuin, tässä on pyritty siihen, että väkivalta näyttää oikeasti niin kuin aidolta ja semmoinen kivuilijalta. Joo, ja siis olen aika monta kertaa tässä viimeisen vuoden aikana sanonut, että jos on jollakin ihmiselle jotakin minua kohtaa henkilökohtaista, niin kannattaa katsoa täällä. Siinä on niin tunti 40 minuuttia putkea, kun meitiä vedetään turpaan niin miljoonalla eri tavalla, että oksat pois. On varmasti katarttinen kokemus. Joo. No, onko tulossa Prisons 2? Aika ja maailma näyttää. Tosiaan, kuten sanottu, niin nythän se on Keski-Euroopassa pyöriskellyt, se on suoratoista Jenkeissä pyörinyt, Etelä-Amerikoissa pyöriskellyt vähän, se Japani tulee seuraavaksi ja Jusseissakin ollaan ehdolla, fingers crossed ja niin, maskeerauksesta ja siellä tosiaan Isa, Johanna ja Minja ovat ehdolla. Ja tosiaan Chemia. Ja niin, kaipa se näyttää sitten, että jos tämä nyt löytäisi jonkun semmoisen yhtäkkisen boostin menestykseen tai yhtäkkiä tulee tovereille semmoinen inspiraatio, että hetkinen, nyt keksin niin hito hyvän jatkotarinan Prisonsille, että pakko toteuttaa, niin I'm all game. Ihan päivänä minä hyvänsä kelpaa. Prisons 2, The Return of Juha. Mutta tuohon ekaan vielä niin sen verran, että toi casting on mun mielestä aika hyvä, kun ottaa huomioon sen pahisporukan tosiaan. Ja saatiin oikeasti mun mielestä tässä on helvetin uskottavat niin kuin pahikset. Siis niin kuin isoja ukkoja ja ne on niin kuin voimailupiireistä tuttuja hahmoja kyllä paljon, kamppailulaipiireistä. Itse tunnistin monta jätkää sieltä.
Joo, ja siis missään vaiheessa, tämähän ei ole realistinen elokuva, vaikka väkivalta tuntuu realistiselta, mutta niin kuin, kyllähän Mutta tämä... siis tiedätkö että kun ne jätkät, vittu ne on isoja tatuoituja, kaljupäisiä ukkoja, niin kuin ne on uskottavia siinä, mitä ne tekee. Ne on sen näköisiä kavereita, että jos nämä sun kimppuun riveleihin käy, niin sit saattaa johonkin sattua. No kun et säkään ole mikään lyhyt jätkä, sä oot muakin varmaan melkein päätä pitempi, niin sitten kun se Rennikorppila lyötiin sun viereen siinä, sekin oli melkein päätä pitempi. Plus, että tässä on näitä kaljupäisiä isoäijä, niin jopa niille oli keksitty jotain sanottavaa, Joo, etenkin mitä me kritisoitiin Häijyt kakkoset, siellä on näitä bodarikaljuja sitten, että okei, mikähän tää äijä on, kuka tää äijä on? Ne ei puhu mitään. Ne on aina siellä taustalla. Niin. Se on vähän semmoinen tietynlainen perisynti tämän genren elokuvissa, on se, että kästetään sinne hirveä määrä ilkeän näköisiä ukkoja ja pistetään niille aurinkolasit ja nahkatakit ja niin edes pois. Niin tai Tarantino-henkisesti mustat puvut päälle ja tällaisen, mutta sen verran on niin kuin nostettava tuosta, että siinä oikeasti niillä hahmoilla on jonkunlaista persoonaa pyritty tuomaan, jopa semmoisilla hahmoilla, joilla ei ole dialogia. Että esimerkiksi justiinsa nämä sun mainitsemat vapaa-ottelijat ja muut vastaavat kaverit, niin heidän kehon kielestään näkee sen, että ne on silleensä uniikkeja hahmoja, että ne ei blendaannut siihen samaan harmaaseen massaan, vaan että sä muistat sen lyhyen aikaa sen hahmon ja sitten kun sille tapahtuu jotakin, niin sä osaat kumminkin pitää sen punaisen langan koko ajan mielessä, että mikä sen hahmon lyhyt ja tosiaan väkivaltaisen yksinkertainen kaari on ollut, mutta se, että se ei ole vaan semmoista niin kuin Stormtrooper-massaa, mikä on olemassa siellä vaan sen takia, koska ollaan nähty elokuva, missä on tämmöisiä hahmoja, nyt on pakko olla meidänkin elokuvassa tämmöisiä hahmoja. Mutta sitten se itse pääpiru, se Garretti oli ihan loistava. Gareth Edwards. Joo. Miten se löydettiin? Onko sulla mitään hajua? Siis Gareth hän on tehnyt Suomessa... Siis Bunny and the Killer Bunny the Killer Thingissä hän on ollut mun mielestä, ei ehkä välttämättä ensimmäistä kertaa, mutta se on ollut kyllä niin kuin ensimmäinen tämmöinen näkyvähkömpi setti. Ja tosiaan niin sitä kautta sitten tietysti piirit kun on pienet näissä Findia-porukoissa ja tällä viisiin, niin joku jossakin vaiheessa rupeaa pohtimaan, että tarvitsisi saada joku vakuuttava ulkomaalainen edustus paikalle, joka oikeasti handlaa homma ja myy hahmon ja niin edes poispäin, niin ei siinä 5 sekuntia mene, kun joku sanoo, että no miksi et soita suoraan Garethille. Selvä. Kiinnostaako keikka? Sure, mä tuun sen. Hyvin hoisi hommansa, kyllä. Mitä tarkoittaa Prisons sun mielestä? No siis, siinähän on ihan syystä ne hakasulkeet, että tosiaan Sanshan on tosiaan nämä veljekset, joista sitten tosiaan käy ilmi tämä niin kuin kupletin juoni, että ne, miksi tämä kaikki tapahtuu ja näin päin poissiinsa. Ja no yllärin pylläri tosiaan vankila on se sitten se varsinainen syy, minkä takia paska lentää tuulettimeen ja näin päin pois. Ja tosiaan se, että nämähän ovat niin kuin periaatteessa kaksi täysin niin kuin toisistaan johtuvaa asiaa, niin tämän näkisin kaikessa yksinkertaisuudessaan näin. Ilmeisesti amerikkalaiset eivät nähneet tätä, koska he nimettivät elokuvan Carnageksi ja käsittääkseni elokuvan nimi Japanissakin on Bloodline, joka edes tuon verran vähän niin kuin menee sinne niin kuin pojat, veljet osastolle, mutta vähän taas se, että no mikä vika siinä Prisonsissa on. Mutta miksi se on sulkeissa toi Pri? Juurikin sen takia, että se erottaa sen Sans. Niin, miksi se on vaikka Pri-viiva Sans? No nyt sun pitää varmaan ne Esan kanssa jutella. Mä todellakin mä juttelen Esan. Mä luulen, Esan. että mä juhlitan Jere, niin miksi me sitä kiusataan? Ville yrittää vaan löytää aukkoja mun kieliopista. Okei, mutta niin kuin täytyy sanoa näin uudestaankin katsottuna, niin kuin mun mielestä tämä on hyvin tehty, pätevästi tehty ja oikein niin kuin, siis ottaen huomioon, että tämä kestää 100 minuuttia, niin menevä elokuva, kyllä vielä tänäkin päivänä. Ja siis se, että niin kuin, suomalaisen toimintaelokuvan kaanonissa, mikä ei kauhean suuri ole, niin siinä tämä mun mielestä niin kuin edottuu edukseen kyllä niin kuin, ihan niin kuin sen, siis tämä on ihan eri luokkaa kuin, niin kuin mitä yleensä on Suomessa niin kuin totuttu näkemään. Kyllä. Se on vähän toimintaelokuva, ei ole Suomessa mitenkään hirveän isossa osassa edustettuna. Ja sitten jos se on, niin se melkein aina kallistuu jossakin määrin sinne draaman puolelle. Et periaatteessa, jos oikein ruvetaan lukemaan kirjaa ja näin päin pois, niin periaatteessa vaikka ensimmäinen Häjyt-elokuva on
periaatteessa toimintaelokuva, mutta en mä sitä ole itse koskaan osaa mieltää semmoiseksi, koska se on niin selkeä vahva draama. Se on draama ja siis semmoinen body-elokuva, mutta eihän siinä hyvin vähän loppujen lopuksi siinä on toimintaa. Se on vähän sama kuin jotakin 70-luvun tämmöistä samanhenkistä elokuvaa sanoisi toimintaleffaksi. Niin... No jos tällä tiellä ollaan, niin ehkä Romanovin kivet voisi olla se niin on selkeä. aika puhdas Kyllä. Mutta jos puhutaan niin ihan siis tällä niin elokuvateattereihin pääseissä. Niin mehän päästiin ihan yhteen näytökseen. No niin, mutta jos puhutaan nyt elokuvista, joka on virallisesti levinnyt. Joo. No onhan siis Mäkelällä muitakin, jos me ei saa toiminta-elokuvaa. On joo. Mutta se on enemmänkin road trip. Tämmöinen road movie, mutta se on hyvin vahvasti toiminta-elokuvan trooppeja käyttävä. Ja sitten Matti Kassila jää hyvästä presidentille tulee mulle itsellä mieleen yhtenä varhaisimpana toimintaleffana, että on ammuskelua auto takaa-ajoa, että niin kun käytännössä katsottuna checklistin niin täyttyy siinä suhteessa, mutta on harvinaisen vähälle huomiolle jäänyt ja valitettavan vähälle huomiolle jäänyt genre. Joo, siis jos siellä joku ei ole katsonut Prisonsia, niin Suomesta löytyy se DVD, varmaan vieläkin löytyy kyllä noista suoratoistosta, Elisa-viihteestä ja näin, että kyllä mä suosittelen, että kannattaa katsoa ja vähän erilaista tämmöistä kotimaista elokuvaa sitten kyllä, joo. Onko vielä jotain loppua? Haluatko vielä jotain mainita? Ei muuta kuin se, että avoimin mielin katsomaan, että kyllä minä luotan siihen, että tämä jotakin ihmistä saattaa järkyttää ja vituttaa väkivaltaisuutensa takia, enkä voi syyttää ihan liikaa siitä, se on ihan ymmärrettävää sikäli. Mutta jos haluaa oikeasti nähdä se erilaisen kotimaisen elokuvan, niin siinäpä olisi. Käykää kannattamasta suomalaista elokuvateollisuutta, etenkin niin kuin tämän Findien osalta. Nuoria elokuvan tekijöitä pääsee eteenpäin urallaan. Ja ennen kaikkea se, että niin kuin kenttä vähän tosiaan niin kuin monikulttuurisoituu, eli tosiaan se, että jos tekee sitä yhtä ja samaa vuosikymmenet eteenpäin ja tälleen, niin ei se kehity. Alkaa kulttuuri puuroutumaan. Niin. Mutta tämä on silleen mulle ollut, kun mä katsoin tätä, niin jotenkin niin hellyttävä, kun tuntee puolet porukasta. Se on tietysti oma kunsa. Heitäpäs mulle tulee nimmari tähän. Tehdään näin. Pistä siihen joku semmoinen vaalea kohta, jos sä löydät. Tää on aika tummanpuhuva tää saksalainen. Heitä vaikka tohon. Kato siitä joku hyvä paikka. Niin. Se piti sanoa katsojat vielä, että siis katsottiin tosiaan tämä 4K Ultra HD-versio ja kuva on suurimmassa osaksi todella hyvän näköistä, todella terävää, todella kirkasta. Varsinkin just kaikki niin kuin silmäkulmien piirteet ja kaikki hikipisarat näkyy tosi selvästi. Mutta semmoinen, mikä tästä huomattiin, että kautta tietyissä kuvissa, varsinkin missä on tämmöistä liukuväriä, niin siinä on semmoista siluettia, semmoista, mä en tiedä mistä se oikein tulee, semmoinen joku gradient, joku tämmöinen, mikä ikään kuin olisi pieni bitrate, mutta ei ole pieni bitrate. Tässä mun mielestä siis lähes jatkuvasti oli niin kuin about 70 megatavua sekunnissa, että se ei voi olla kyllä bitrateista, että niin kuin en osaa sanoa, että missä semmoinen tulee semmoinen niin kuin, tiedätkö, maskihuntu siihen, että joissain olosuhteissa semmoinen tulee, mutta niin kuin, muuten, niin mä oon ihan varma, että tämä kyllä pesee kyllä kotimaisen DVDn kyllä menneen tulla. Ai, Deni. Sain siihen kuule nimmarin sitten siellä, että Keep on Killing Ville ja se Jere Saarila. No ne ei näy varmaan sinne, mutta joo, kiitos. Kiitos todella. Erikseen piti vielä sanoa, Jussi Huhtalan musiikit. Musiikit, joo, todellakin oli hyvä. Ottakaa mies haltuun siinä. Joo, löytyy tavaraa mun mielestä tupesta löytyy. Helvetin hyvää jälkeen. Synkkä synäskore ja hyvin persoonallinen siihen nähden, että ei uppoa niinku tämmöiseen, huomaa, että ei ole tehty niinku ihan tosta vaan ensimmäinen, mikä vastaan tulee, vaan että siihen on oikeasti, Jussi on nähnyt siihen hitokseen aikaa. Kyllä. Arvostan. Ja veikkaisin näin, että tämä on myös ohjaajan visio ollut, että minkä tyylistä musiikkia tähän halutaan, koska kyllä mä uskoisin näitä, Esa varmaan tykkää tästä Synthwaves-skenestä. Niin, Kyllä. Joo. Eipä siinä mitään. Hei, kiitoksia Jere vierailusta. Oli hauska tämä Turina-setti kyllä. Ja me palaamme seuraavassa videossa sitten aiheeseen. Se on moro. Moro.